Mitäs pojilla? Luoja kuttuu omiaan. Raskas on Emma. Kovia on leppojat aikoina. Hei. Kyllä näyttää aika surulliselta. Kankaat repsottaa, maalit haalistunut. Tää on muisto enää tää kone. Oi voi. Se lähti Oulusta tää homma tai Ahamosuolta Oulun lähellä semmonen pikkuinen pienkenttä. Me oltiin siellä semmoilla ilmailupäivillä ja totta kai ihmiset halusi käydä koneeseen ja halusivat lentääkin sillä, että pääseekö kyytiin. No totta kai pääsee, mutta hän sanoi, että voi tuommoinen kone, joka hotkii lähemmäs 200 litraa tunnissa bensiiniä, niin tämä voi nyt ihmisille antaa noin vaan ilmaiseksi, että hyppikää kyytiin, käydään lentään. Otettiin pientä korvausta. Ja sitten siinä oli semmoinen homma, että sinne niin jäseneksi pääsi meidän kerhoon. Kaikki piti asialliset laput täyttää ja jokainen saa sitten teepaijan sinne ja sun muuta. Se oli ihan mitätön se summa periaatteessa. Mutta polttoainekulut saatiin peitettyä sinne. Tässä sitten viranomaiset iski kimppuun, että jätkathän lennättää porukkaa. Siellä on 9 pyttyä, tähtimoottori siellä pressuja alla. Tässä on oikein hyvä esimerkki siitä, jos koneita ei käytä, ihan samalla on ihminen. Jos ei ole käyttöä, niin näin rapistuu. Käytiin käräjillä, syytettiin luvattomasta ansiolennosta ja sitten vielä syytettiin, se on varastettu se kone Venäjältä. Ja sehän se olisikin ollut mahtava seikkailu, kun sieltä voinut varastaa lentsikalle Venäjältä. Se olisi ollut oikein viimeisen päälle päässyt historiankirjoihin, että pojat varasti Venäjältä koneen ja lensivät Suomessa monta vuotta. Eikä kukaan tiennyt mistään mitään. Laitako pyörii? Onko bensaa? Tankkasittako? Menkähän pois eestä, niin pannaan käyntiin. Joo. Joo, täällä on niin hieno sää, että näkee niin kauas kuin viittii kattoo. Joo. Hengittää raitista ilmaa niin paljon kuin haluaa. Kyllä. Mikähän laiva tuo on? Ei tiedä, joku purnukka painelee siellä. Tää on jotain noita Tallinnan risteilijöitä. Aika suoraan se poika tuuppaa tästä tulemaan. Kyllä. Siellä on pilotit päällä, kato se antaa mennä vaan. Mä nyt puolen tunnin päästä olen Tallinnassa. Ja sitten me mennään siitä taksilla sinne Raplaan, missä se kone on huolettu. Ja se katsotetaan tänään. Juu, Antonovi. N2. Tää on 6 lentokenttä on tässä, mihin me mennään hakemaan Antonovi. Ja Tallinnan kenttä on sitten täällä näin. Ja täällä on Helsinki tässä. Tuossa on Rapla. Joo. No niin. 10:09 ollaan. Joo, ja 10 aikaan se katsastushomma.
Joo. No niin. Pari kermaa tähän näin, kato. Sen verran hyvän perään, kato pitää olla. Niin. Joo, tässä Erkin kanssa muistellaan menneitä vuosia, miten ihmiset oli epäuskoisia tämmöisten koneiden suhteen. Niin kuin Erkki tuossa äsken kertoi, niin Helsingissä oli melkein punaiset matot vastassa ja Puskaradio oli ilmoittanut koneen tulosta, vaikka siitä ei ollut tavallaan kellekään hiiskuttu. Ja sama hommahan meillä oli Rovaniemellä silloin aikoinaan 92, että oli epäuskoisia ihmisiä. Saan 10% varmuudella, että sieltä ei saa mitään, varsinkaan lentävää konetta. Ja sitten nämä samat epäilijät, kumminkin oli suuri mielenkiinto, mutta sillä 100 metrin päästä katsovat sitten ajan takaa koneetta, että ne olisi mennä kivempi jos nähdään lähempää, mutta eivät kehanneet. Ja tämmöisiä sitä on, että tässä täytyy niinku uhrautuakin periaatteessa. Ja se on kovaa hommaa, siis työtä, että tuommoisen tämmöisiä vehkeitä yleensä saa Suomen maaperälle ja niillä pystyy toimimaan edes jollain tavalla. Eli se ei ole mitään lyhytjänteistä ja semmoista mammanpoikien hommaa. Eli siinä pitää olla mies paikallaan ja touhuta ja tehdä sitä työtä, että sen saa. Että sieltä ei tule mikään niin sanottu Manulle illallinen, että se vaatii kovaa touhua. Ja Erkki varmasti tietää paljon enemmän kuin minä tästä käytännön hommasta, kaikki nämä huoltohommat ja rekisteröintitouhut ja kaikki tämmöiset ja tuon byrokratian. Ja Erkillä on ihan samanlaiset kokemukset kuin mulla tämmöisestä suomalaisesta kateudesta. Ei saisi olla mitään kivaa. Jos on kivaa, niin se ahdistaa toisia ihmisiä. Kun mulla ei ole kivaa, niin ei saa olla muillakaan. Eli se yrittää estää kaikki tämmönen kiva, mahtava toiminta, joka tuo jopa toisellekin ihmiselle elämyksiä. Ikimuistoisia elämyksiä, niin täällä ei saa. Tää on tää suomalainen mentaliteetti. Eikö se Erkki näin ole? Näin se on. Silloin kun mä muistan, kun mä tulin 2. päivä toukokuuta 2004 tämän Antonovin Suomeen, niin kello oli silloin 9:30 illalla, kun me tultiin sitten kentälle ja torni oli jo suljettuna. Ja kenenkään ei muiden pitänyt tietää kuin Rajavartiolaitoksen, että me ollaan tulossa Virosta sinne. Rajavartio tiesi sen ja me lasketaan Malmin kentälle. Niin hirveä määrä siinä kaiteella roikkuu ihmisiä ja sitten kun moottori pysähtyi sinne tulliruutuun, niin ihmiset tosiaan ne juoksee sinne sen koneen viereen. Ne ei niinku kävellyt, ne juoksi sinne ja kamerat räpsyi joka puolella. Samppanjapullo korkattiin siinä kuljetajassa ja kuvia on näistä jutuista. Sehän on hieno. Ja siinä oli just sitä aikaa, kun tämä tullia ei enää tarvinnut olla, niin siinä sattumalta oli tullut vahingossa se tullinainenkin sinne kato sitten ja hän rupeaa sitten selittämään siinä, että joo, että mitäs porukkaa tämä on, että hän tässä tekee työtään tiessä, että kuka on nyt koneen miehistöä ja mitä, että hän tarkistaa nyt, hän on tulli. Minä sitten sanon tälle tullirouvalle, että anteeksi, että 2 päivää myöhässä, että se oli toissapäivänä, kun sulla oli töitä tällä kentällä, mutta nyt sulla ei enää ole. Koska tämä tuli EU-hu, tämä Viro, mistä me ollaan tulossa. Ja tämä nainen riehui siinä ja sanoi, että miksei mulle kukaan ole mitään puhunut. Kaikki tämmöisiä tuli tässä. Ja tämä Pupakin oli tämä PF-lennon omistaja, siinä oli siinä kentällä. Ja se tuli katsomaan sitä konetta, niin se tullinainen kävi kiinni, että kuka sinäkin olet, että mitä sinä täällä teet ja kenenkä luvalla sä täällä oot. Ja Pupalla on silmät pyöreänä, että mitä ihmettä toi nainen riehuu tuossa. Ja mies omistaa puolet Malmin koneista omistaa. No, ja sitten aurinko rupesi laskee, niin sitten tuli kaikki hienoja kuutamokuvia ja kaikki kun ne otti. Ja seuraavan päivänä ne oli kaikissa lehdissä ja noissa netissä pyöri nämä kuvat. Seuraavan päivänä me lähdettiin lentämään Antonovilla siinä ja kyllä oli ihmisiä kentällä.
On totta kai. Helsingin Sanomat kiinnosti kovasti sitä, että oli isoja juttuja Helsingin Sanomissa. Kahden aukeaman juttuja, tietty. No, se kato, ihmisillä on mielenkiintoa ja leethän kirjoittaa ja TV-kuvaa ja tämmöistä kaikkea. Tää oli semmoista, mitä ei joka päivä ei tule, tietysti. Joo, näin on. Joo, kyllähän noita näkee tuolla teitten varsilla, mutta ne ei ole lentäviä. Niissä edes moottori käy. Ei. Ja vaikka käviskin, niin harva saa käyntiin. Niin. Ja tällä hetkellä mä oon ainoa Suomessa, joka näillä saa lentää. Joo. Haluanko vähän banaania? Haluat sä? Ruohonleikkuria Otat se banaani. ja 2 kappaletta. Otat se banaani, hei. Tule banaanille, tule. Nyt siellä on 3 pässiä. Erkki ja 2 paikallista. Onko hyvä, onko? Otako sä ja? Kaverille Ai sulle kans. Onko se hyvä? Otako se banaani tästä? Niin. Tää on hienot sarvet sulla. Tosi komeet. Oikein pukin sarvet. Tää on tätä maalaismaisemaa oikein. Maalaismaisemaa oikein kunnon meininki. Täällä on tullut tosi tarkkaa meininkiä, kun mä lauta, kun ne tutki. Että joo. Ei tullut, ainoastaan meillä oli Saamarin vanhat liivit täällä, niin niistä joo, nämä on vanhat. Nämä täytyy uusia, mutta kuinka näin monta täällä on, tiiäksä? Ne pojat puhuu, että joo, että niitä varalta, jos ei saatu toimimaan. Semmosta. Hieno juttu, no pannaan myllyt käymään ja nyt on huolto-ohjelmat ja joo, kyllä, nyt se on tavallaan tää problema ohitte kokonaan, tiiäksä. Joo. No, nyt se on tehty. Kyllä. Mun täytyy soittaa, johonkin aika mä illatun. Mun täytyy soittaa nyt tuonne vakuutusyhtiöön, tiiäksä, että se koneella lennetään. Kaikki pannaan kuntoon tässä. Light-manuaalit, onko tänne leimattu? Se on tehty tuohon kaikki kuntoon. Tuo puoli on hoidettu. Bro. No perkele. Ei jaksanut lähteä käymään. Thank you.
Okei, sattui semmoinen tapaus kerran Australiassa. Mä olin vuokrannut mun 402 Cessnaa yhdelle firmalle sinne Karamba E oli sen kampanjan nimi. He vuokrasi konetta ja lupasi maksaa sitä niin kuin kuuluukin, niin kuin maksut kun vuokrataan, sopimukset tehtiin. Ja ensimmäinen sekki tuli ihan alright ja toista sekkiä ei tullutkaan enää. Ja sitten niin, vettiin peräämään, että hetkinen, että miksi et sä niin kuin hoida laskua. Ja joo, kyllä hän hoitaa ja laskut tulee, se on se Kelvin Stewart, sen kaverin nimi sitä firmasta. Ja no sitten toista sekkiä ei tullut koskaan, tiedätkö, ja poika vaan lenteli hirveästi. Ja mä ajattelin, että kone on haettava pois sitten sieltä, ettei siinä auta mikään. Ja no, haettiin kone pois sitten sieltä joskus, se oli niin kuin uuden vuoden kieppeillä. Sitten se oli tosi kuumaa siellä Pohjois-Queenslandissa. Ja kaveri jäi velkaa ja sitten tuli semmoinen tilanne, että mitä se tekee se velanmaksulle, niin mitä se oli lentänyt meidän koneella, niin siltä ei ruveta rahaa näkymään, niin sitten kuitenkin sit sovittiin, että kun mä uhkasin, että mä laitaisin sitten bankruptcyin sen kaverin, jos ei se kerran rahaa löydy siitä hommasta, kun se on kuitenkin käyttänyt meidän konetta ja itse tehnyt hyvät rahat sillä. Ja siis sanoi, että älä laita bankruptcy, että joo, että pannaan tää hänen omistamassa Aztekki, niin pannaan se niin mun nimiini. Sillä se kone on mun nimissä, mutta hän saa niin pitää sitä niin huhtikuun loppuun asti sinä vuonna. Ja no mä sitten hyvä hyvyyteen sanoin, että okei, että sovitaan sitten sillä, että jos ei rahat tule siihen päivään mennessä sitten tilille, niin minä hain koneen pois, että se Aztekkihän on silloin mun. Tuomarit teki paperit ja kaikki kuntoon, että tämmöinen on, näin on sovittu. Ja Kelvini kirjoitteli siihen nimet alle papereihin, että kaikki on kunnossa. Ja no tietysti siinä kävi sillä, että kun tuli se ensimmäinen päivä toukokuuta, niin eihän sitä rahaa ollut tullut. Niin minä hyppäsin vuorokoneeseen ja ajon Kenssiin. Sitten sillä vuorokoneella 3 tuntia kesti lentää sinne. Ja sain tietää, että missä se kone, kun siellä suomalaisia asui siellä Kensissä alueella paljon, niin sanoin, että joo, että se on Mariban lentokentällä se kone. Ja no, mentiin Mariban kentälle sitten katsomaan, siellähän se kökötteli yksistään se kone siellä uuden asfaltin päällä. Betoniit pantu sinne ja oli kuitenkin ilta, että mä haluan lähteä lentämään sillä heti sillä koneella. Ja enkä mä koskaan sillä koneella lentänytkään ennen. Et se oli niin kuin outo tavallaan se kone. Paljon mä olin 2 moottorikoneita lentänyt, juuri sen tyyppistä en ollut koskaan lentänyt. Niin ei vittinyt yöllä lähteä lentämään, niin mä ajattelin, että okei, että aamulla sitten. Niin pojat toi aamulla mun sitten kentälle, se olisi jonkun 100 kilometrin päässä sieltä Kensistä se kenttä. Ja mentiin kentälle ja tankattiin kone ja tehtiin koekäytöt ja koelentokin vielä sillä kentän ympäri, että joo, toimiihan tämä. Ja lähdin painamaan sillä sitten. Lesin joku 4 tuntia, se oli semmoinen kaupunki kuin Emeraldi. Laskin siihen ja tankkasin taas koneen siinä ja reilu puoli tuntia 3 wattia, niin mä näin siellä koneen dashboardista sitten oli, että perhana niin käärmeen pää on niin tulossa näkyviin sitä ilmanvaihtoventtiilistä. Mä ajattelin yksistään on siellä, on singlettipaita päällä ja shortit vaan jalassa ja kuuma tropiikki, tiedätkö, siellä painin tulemaan. Aika pilvistä ilmaa töyssytti, 7000 jalkaa korkealla tuli. Erää maan yläpuolella, ettei siellä ollut niinku radioyhteykkään kantanut mihinkään. Ja mä katsoin, että siellä on perunat, ja sehän on niinku käärmettä, mä näin, että mä pesin varautumaan siihen hommaan, kun mä näin, että se veti itsensä niinku takaisin sinne ilmastointireikään. Ja mä ajattelin, että kyllä se oli käärme. Ja huomasin, että mun kassi on siinä auki ja mä vedin niinku pyyhkeen jalkojen päälle tuohon noin. Ja ajattelin, että kun ei ole minkäännäköistä rautaa eikä mitään, että mitä voisi käyttää, että sitten, jos se vaikka putoaa sieltä radioiden päältä jostain mun jalkoihin, niin että käärme se oli. Mistähän mä en tiedä, onko se millainen käärme, onko myrkkykäärme vai puukäärme tai mikä tahansa. Mutta mä oletin, että kun se on käärme, se pitää sitten tappaa, jos se vaan tulee vähänkin näkyviä. No mä lentelin taas joku puoli tuntia. Kuinka ollakaan, niin mä näin syrjäsilmällä, niin kuin, että tässä viereisellä penkillä
joku liikkui siinä, mä katsoin, että se on se käärme. Ja se oli rullalle tullut tällainen näin, ja se oli pää noin korkealla ilmassa siinä. Eli valmiina iskee mun tuohon paljaaseen käsivarteen. Kone heilui ja se käärmeen pää heilui siinä ja ajattelin, että äkkiä on tehtävä jotakin. Ja oli kartat siellä sylissä, niin mä panin hiljaa vasemman käden sinne karttojen alle ja sitten niin nopeasti kun mä kerkisin, niin heitin ne koko karttanipun käärmeen päälle ja rupesin niin painelemaan sitä siihen sitten sitä käärmettä. Ja ajattelin, että millä mä saan sen, ei se voi koskea, siitä täytyy jotakin muuta tehdä. Niin oli tämmöinen laskutikku, tämmöinen alumiini, tämmöinen laskutikku siinä mun kassissa vielä näkyi pää sieltä ja mä ajattelin, että tuo on ainoa mikä on semmoista niin metallia vähän, sitä alumiinihan tää on. Ja painoin tuolla kädellä ja otin sen laskutikun siitä ja rupesin hankaa sitä penkkiä vasta sitä käärmeen pää, näin se tulee ulos sieltä, niin käärmeen pää heiluu siinä rullalla, edes takaisin. Ja mä vaan hankasin tiiäksä, että päätä siinä, että kyllä se perhana jompikumpi tässä nyt tiiäksä niin kuin voiton vetää joku käärmeen takaa, minä mutta en mä anna periksi. Hankasin siinä joku minuutin parista käärmeen päätä ja se vihdoin se pää rupesi niin kuin irtoamaan sitä. Ja heitin sen ulos takaisin lattialle sitten sen käärmeen päin ja katsoin, että missäs mä olen, tiiäksä, että tuo kone oli noussut pari tuhatta jalkaa korkeammalle ja kääntynyt aivan eri suuntaan, mikä oli menossa. Ja pilvessä tietysti, tiiäksä. Minä äkkiä katsoin, että okei, sun kompassit pitää näyttää tohon suuntaan ja korkeutta vähän alemmaksi. Ja sieltä tuli taas pilvestä pois ja lentelin sen 2-3 tuntia vielä lisää sitten sen käärmeen kanssa siitä. Ja sitten mä huomasin, että kun mä vähän lähellä Brisbaneita jo toinen yksi polttoainetankki on näyttänyt yhtään mitään pitkään aikaan, että mä en uskaltanut enää lentää sille niin perille asti. Mä menin sitten mikä se kenttä on ensimmäinen ylöspäin? Kalando vai? Clan Merchdo. Ei kun vähän alaspäin vielä sitten. Kombucha. Vielä enemmän tonne enemmän Brisbaneen päin. No, Toowoomba. Ei kun siis rannalla. Redcliffe, joo, Redcliffe meni tankkaamaan. Ottaa vähän bensaa lisätä, uskotaan mennä sille. Pantiin 40 litraa bensaa siellä lisää, sitten mä lensin uudestaan jatkoin sitä matkaa. Tulin Vaatsevelin kentälle ja kaikkihan siellä tiesi, että mä oon sitä konetta hakemassa, tiiäksä. Ja se Päri Himpoli sanoi, että jos sä tuot sen koneen tänne, niin hän kirjoittaa sulle kirjaan endorsementin siihen, tiiäksä. Se oli niin kuin tämmöinen hommeli silloin, tiiäksä, että no ei se mitään probleemaa ollut minkään näköistä. Mä olin lentänyt niillä paljon kaiken näköisellä vehkeillä, mutta juuri se tyyppi oli niin kuin sillä pikkasen outo. No mä tuon koneen siihen ja kävelin kassini kanssa sinne ja kannan käärmettä hännästä, tiiäksä, ja laitoin sen siihen Pärin toimiston kaiteelle, kun kaide sinne rappuja menee ylös, mä tosin siihen kaiteelle ja kaikki katsoi, että mistä se käärme on tullut, että mikä. Ja sieltä tulee Pärikin sitten mursuviiksensa kanssa, että joo, että aha, sä tulit takaisin. Ja sanoi, että joo, mutta kalli se oli käärme siellä koneessa, niin Päri sanoi, että ei ole totta, tiiäksä, että siellä on käärme ollut. Että Päri sitten sanoi, että hän olisi ainakin hypännyt pois sitä koneesta, niin ja toiset lentäjät sanoivat, että joo, mutta se oli 7000 jalkaa ilmassa yksistään. Tämmöisiä on tapahtunut kaikkia. Sitten tutkittiin se käärme myöhemmin, se oli Taipan käärme, mikä on semmoinen, jos se pistää sua, niin sulla on 2 minuuttia elinaikaa. Most venomous snake in Australia. Niin. Kaikista myrkyllisin käärme, mitä Australiassa voi olla. Ei, Erkin kanssa on helvetin hyvä toimia, kato, kun se on semmonen touhun jätkä. Tuolta puuttuu Helsingistä semmosia, ei niitä on montaa siellä. Erkko Saari on Erkki. Ei siellä oo, kato. Uskaltaa ennakkoluuloton kaveri, semmoisen kanssa on kiva touhuta. Just perhana, kato, niin hyvin, kato, ajatukset sopii yhteen. Ei siellä, kato, kun on joku homma, niin siellähän miehet lähtee karkuun, kun sanoo, että tehdäänkö näin. Piilopaikasta tulee uupalo.
Nyt kato se bensiinihomma, niin sitä saa halvemmilla ostettua sitä polttoainetta, niin vähän Erkki hättäilettä, niin me tuun sinne, niin pannaan rahat yhteen, saadaan bensiiniä. Tehdään se, kuka siellä, ei ole kukka, kyllä onhan rahaa jätkiä. En minä tämmöisen hommaa laita mitään. Eivät uskalla. Mä otin keväällä, eikö silloin kesällä hommaa osaa sitä. Lähettiin sinne Liettua, että niin. Tuohon oli kato epävarma, että saanko me se kone Virosta ollenkaan pois. Sieltä huollosta. Onneksi saatiin. Meillä oli Ruotti, se oli varauksella kone. Se, joka on Ruottin kilvissä, siellä Ruotsissa. Oltais käyty hakkeen se olisi maksanut 10 000 euroa. Kun me oltiin päätetty, että se tehdään se reissu, niin se tehdään. Me hommataan vaikka mistä meidän rahat. Se menti sillä. Hello. Erik. Okay. Okay. Oh, 2 hours. 4. 4 hours. And hot. Hot and Yeah. Bambi and everything, you know. Fine. Thank you. Bye. But we made it. Colorado. Oh my goodness. Antonov Colorado. Hey, he's my son. He's my son. Really? Oh. Yes, he's the airline I see captain your in daughter. Australia. Yes. Yeah. Oh. Yes. Okay. Okay. Okay, helps you to operate. Yeah. It's all my fault, you know. They fly. Ole hyvä. China Airlines. No nyt mulla rupeaa tulee rahaa lujaa. Are you coming with that? Yes. Yes, all right. Huh. And I come with that. Okay, nice to meet you. So where you coming from? Okay. Where do you come from? Where? Coming. Where you coming? Okay. Okay, very good. Excellent. Joo, mutta eikä ymmärtä, mistä on tullut. Pojat, eikö ole siis aivan... Siis pöydässä on herkkuja ja minun kainlossa herkkuja. Hei, älä nyt oo kateellinen. Erkkikö näkistä? Ja kaikki Pentti järjestänyt. Pentti on pelimies. Ainoa mies, joka on nukkunut koneessa yöllä. Okay. This is the start. Do you want it? No. Sinä rykkaat. Everything is clear. Ready? Yes. On 3, you start. Okay. 1, 2, 3. Go. Oh! Wait, my hat? Kapitan! Yes, 21 seconds and 80. Stop!
Lähdet sä mopoilemaan?